No niin, se on Jun Vlogs täällä taas, tervetuloa uuden videon pari. Nyt on vähän streamin aiheinen taas video. Mä kerron nytten, miksi mä streaman lyhyinä, eli tunnin mittaisin streameja. No, syy on se, että mä en osaa pelata pitkään streamissä. Mulla on jo 2 tuntia tai 3 tuntia. Mut sit kun mä, jos mä teen 24H tai 10H tai 11H tai ihan mitä vaan, tai niin. Eli 12 tuntia. Ei ne mene millään. Mä en vaan jaksa striimata niitä. Et jo hiihtoloma-aikana vois yrittää 12 tuntia striimata, et mä aina pyrin siihen, et mä yritän striimata. Ja mulla on uusi puhelin käytössä ja mä oon hieno puhelin, mutta mä en vaan jaksa striimata pitemmään. Mä en tajua miksi. Kai ihmiset on niin erilaisia. Ne joku jaksaa striimata pitemmään, joku taas ei jaksa pitemmään striimata. Ja minä en ole se ihminen. Jaksaisin 10 tuntia putkeen pelata. Niin. Jos mun olisi opsi, joka pystyisi sille tekemään. Ei tarvitse sammuttaa aina striimi, jos haluaa vaihtaa peli. Mut mulla ei ole sitä etäkäyttö, koska mä en osaa laittaa sitä päälle. Tai mä osaan asentaa, mut ei osaa niinku kytkeä niinku yhteyden siihen. En mä tiedä, miten muut saa sitten sen päälle. Sitten mä ehkä jaksaisin striimata erilaisiin peleihin. Niin 10 tuntia vaikka on. Mut jos on yksi sama peli, sit ei jaksa millään striimata. Nyt mä striimasin äsken 56 minuuttia, kun mä olin ihan väsynyt, kun mä olen valvonut koko yön, niin en mä yleensä väsyneenä jaksa kauan esimerkiksi tunnin striimata, niin ei ollut millään. Mä teen vaan mini-striimeisillä, jos on väsynyt. Niin. Huomenna, kun menee tänne kämpille käy, niin työpaikalta ohi, niin alkaa striimi. Ensimmäinen striimi uudella kännykällä. Ja kuunnella samalla musiikkia, koska mä voin. Ja tää video on tässä. Nyt jätkää, tilatkaa, kommentoida, se on moi. Ja mä vaihan editoria, koska mä lupasin, kun tää puhelin vaihtuu, niin vaihan sitten editoriakin, et joo. Se on, nyt jätkää, tilatkaa, kommentoida, se on moikka. Pitkin piennarta kävelen, tuttu tuoksu tuo mieleeni sävelen.